Se on ennen kaikkea ajoituksesta kysymys. Toisilla meistä on vaan hitaampi sytytys. Jos oisit tullut viikko sitten, ois tilanne toinen kuin nyt. Mut jotain ehti tapahtuu, mun sydän pakahtuu, mun täytyy rakastua, kun sä sanoit et tuu. Jos oisit tullut viikko sitten, ois tilanne toinen kuin nyt. Mut jotain ehti tapahtuu, mun täytyy rakastua. Viikko sitten kaikki oli toisin, silloin vielä sut huolinut oisin. Näin susta sulosia visioita öisin, luulin että kiinni mä iäksi jäisin. Mutta kävi toisin, Jaja opetti, ja turhat haaveilut, haikeilut lopetti. 6 päivää sitten mun lempi leimahti, saman tien mä tiesin minkä tien mä valitsisin. 2 vuotta ootellut koska sut saisin, nyt mä sängyn petaisin ja pöydän putsaisin. Mut jos oisit tullut viikko sitten, ois tilanne toinen kuin nyt. Mut jotain ehti tapahtuu, mun täytyy rakastua. Jos oisit tullut viikko sitten, ois tilanne toinen kuin nyt. Mut jotain ehti tapahtuu, mun sydän pakahtuu, mun täytyy rakastua. Tiedäthän sä miltä tuntuu olla liekeissä, maata unetonta yötä tyhjän vieressä. Pitää levotonta liekkiä hengissä, enkä pois mä saanut sua mielestä. Mutta huomasin sen vuosien vieriessä, kauan on ollut jo liemessä. Oli aika mun edetä mun elämässä. Mut jos oisit tullut viikko sitten, ois tilanne toinen kuin nyt. Mut jotain ehti tapahtuu, mun täytyy rakastua, kun sä sanoit et tuu. Jos oisit tullut viikko sitten, ois tilanne toinen kuin nyt. Mut jotain ehti tapahtuu, mun täytyy rakastua. Sanoit et vielä on valmis, sanoit että harkita vielä sun tarvis. Mut elämä ei oo sarjis, ei voi mennä takaisin edelliseen ruutuun eikä sulkee lehteen. Jotkut pysyy luonas ja toiset lähtee seuraamaan omaa tähteen. Mut jos oisit tullut viikko sitten, ois tilanne toinen kuin nyt. Mut jotain ehti tapahtuu, mun sydän pakahtuu, mun täytyy rakastua, kun sä sanoit et tuu. Jos oisit tullut viikko sitten, ois tilanne toinen. Mut jotain ehti tapahtuu, mun sydän pakahtuu. Viikko sitten kaikki oli toisin, silloin vielä sut huolinut oisin. Näin susta sulosia visioita öisin, luulin että kiinni mä iäksi jäisin. Mutta kävi toisin, Jaja opetti, ja turhat haaveilut, haikeilut lopetti. 6 päivää sitten mun lempi leimahti, saman tien mä tiesin minkä tien mä valitsisin. 2 vuotta ootellut koska sut saisin, nyt mä sängyn petaisin ja pöydän putsaisin. Mut jos oisit tullut viikko sitten, ois tilanne toinen kuin nyt. Mut jotain ehti tapahtuu, mun sydän pakahtuu, mun täytyy rakastua. Jos oisit tullut viikko sitten, ois tilanne toinen kuin nyt. Mut jotain ehti tapahtuu, mun sydän pakahtuu. Jos oisit tullut viikko sitten, ois tilanne toinen. Mut jotain ehti tapahtuu, mun täytyy rakastua.